No niin, nyt on puolisen vuotta tallenneltu startup-elämää. Tai teillä on vähän erilainen, kun te olette ollut siellä osana sitä organisaatiota isoa. No isoa. Mutta niin, palataan nyt sille aikakoneella sinne puolen vuoden. Muistatteko te, mitä te silloin kelasitte? Minkälainen fiilis oli? Mitä silloin, kun tämä Trombaajien kuvaukset alkoi, niin millaista silloin oli? Silloin oli noin puoli vuotta siitä, kun teille oli tapahtunut toi kaikkien tavoittelema juttu, eli teidät oli ostettu. Oliko silloin vielä jälkilämmöt päällä? Oli. Lyhykäisyydessään kyllä. No, oli varmasti jollain lailla, joo, että sitä vielä sitä niinku, oli niinku osittain semmoista huumaa, mutta toisaalta kyllä niinku, oli myöskin sellaista niinku epävarmuutta, että mitähän tämä nyt tulee olemaan. Ja ehkä onko vielä elämällä enää tarkoitusta? Niin vähän niinku vielä haki sitä, että mihin tämä nyt sitten tästä muokkautuu. Että toisaalta tosi niinku hyvät fiilikset oli, mutta toisaalta myös sellainen ehkä niinku enemmän epävarmuutta kuin nyt siitä, että löydetäänkö me se paikkamme tässä firmassa ja tavallaan tullaanko meidän juttuja vaikka kuuntelemaan tai pystytäänkö me vaikuttaa yhtään mihinkään vai mikä se tilanne tulee niinku olemaan. Niin. Olitte se silloin jo niinku hyvin tutustunut niihin ihmisiin, jotka siellä, niihin muihin ihmisiin? Ei. Päättäjiin? Ei. No siis joihinkin joo kyllä, mutta ei niinku kaikkiin missään tapauksessa. Joo, muutamia varmaan oli jo siinä vaiheessa vähän niinku tutumpia, mutta ei sillä niin kokonaisvaltaisesti, kun nyt tuntuu, että alkaa tuntea jo about koko firman niin jollain lailla, että tietää. No ei ihan kaikki, että melkein useimmat nimet. Niin kuin mä käynyt Ipswichissä kertaa. Okei, joo. Mä en käynyt Nyykästä, mä nyt siellä 2. Niin niitä oli tosi paljon niitä joka puolella niitä toimistojakin. Niin, joo. Niin monessa paikassa niitä. Siis 5 toimistoa. Että 3 Briteissä ja Ruotsissa ja sitten tämä meidän. Mutta sehän oli myöskin hyvä, kun me tultiin. Että tavallaan me tultiin valmiiseen pöytään, kun oli tämmöinen jo niin kuin monta toimistoa linkissä ja tavallaan kaikki prosessit ja yhteydenpito oli jo niin kuin muokkautunut sen mukaisesti. Niin siihen oli tavallaan niin kuin helppo tulla sitten niin kuin sisään. Jos verrataan sitä aikaa ja nyt, mitä nyt on, niin kumpana aikana on suurempi identiteettikriisi? Ja kyllä se varmaan silloin oli. Kyllä nyt tavallaan niin kuin, tai tietysti voi miettiä 2 tasolla, niin kuin henkilökohtaisesti tai sitten niin kuin meidän se jotenkin se tiimin identiteettiä, että mikä se meidän niin kuin, tiimi tavallaan, miten se sopii sinne yhtälöön. Mutta kyllä mä sanoisin, että silloin oli ehkä niin kuin enemmän epävarma siitä, että tavallaan, että mihin tämä tulee. Että kyllähän nyt niin kuin, tavallaan ollaan jo niin kuin ehditty tosi paljon tehdä ja nyt näkee vielä, että on niin kuin, tässä on ihan vaan niin kuin hönkää lisätty nyt niin kuin lähiaikoina, että pistetään niin kuin vaan lisää panoksia siihen, että saadaan niin kuin maailman parhaat chattipelit tehtyä. No niin, Havusportin jäbät. Puoli vuotta takana. Mitäs on jäänyt päällimmäisenä mieleen? No joo, äsken just niin mietin tuossa ennen kuin tänne astui, että puoli vuotta ollaan enemmän tai vähemmän kuvailtu ja ihmetelty ja vaikka mitä, niin en muista mikä oli lähtötilanne, kun ruvettiin tekemään, jos ihan rehellisiä ollaan. Onko Juusolla mitään? No siis tavallaan me otti siinä tilanteesta, niin tuote oli virallisesti launchattu muistaakseni tuossa ja ruvettiin niinku, vähän niinku oikeasti niinku myymään ja kiertelemään noita seuroja. Niin aika paljon me autossa istuttiin ja taisi olla matskukin vähän sen mukaista sitten. Kierreltiin ympäri Suomea. Niin palataan sinne just siihen puolen vuoden taakse. Yritetään mennä siihen aikakoneeseen. Kyllä. Niin ootteko te niinku, miten business on muuttunut? Mitkä on niinku tärkeimmät isoimmat asiat, mitä teidän bisneksellä on käynyt? No joo, hyvä kysymys. Ehkä suurin ero käyttäjämäärän lisäksi, niitä on tullut aika huima määrä käyttäjiä lisää, niin on se, että nyt tulee päivittäin ja aika paljonkin niin yhteydenottoja tulee WhatsAppin kautta, Facebookin kautta, sähköpostissa, puhelin soi ja niin sähköposteja kirjoitellaan, aamulla pitää kirjoittaa jotakin asiakaspalautta tai muuta hommaa ja niin yöllä ja et sellaista niinku kuhinnaa pöhinnää, että meidät niinku tiedetään ja että ollaan semmoisia ihmisiä, keihin otetaan yhteyttä. Se on yksi. Ja se tietoisuus tuolla
niinku kentällä niin on kasvanut niinku ihan älyttömästi, että rupeaa pikkuhiljaa tää nakertaminen tuottaa tulosta. Oliko se, missä vaiheessa se sitten niin kuin muuttui, vai onko se pikkuhiljaa tapahtunut? Onko se joku sellainen tietty asia, onko teistä kirjoitettu vaikka joku lehtijuttu tai joku, tämä trombaajat ei tietenkään vielä ole tullut liveksi, mutta tämähän tulee sitten lisää, että teidän suosio on ihan hulluna. Kyllä, me nyt sanoisin ehkä, että viime tavallaan tuo lätkäkausi niin oli semmoista totuuttelua noille meidän asiakaskunnallekin, niin nyt kun porukka on huomannut, että tämä on niin tosi hyvä juttu, niin siitä on alkanut tulemaan niin semmoista pöhinää tuohon ympärille. Viimeiset 2-3 kuukautta, niin tuo käyrä on kyllä aika semmoinen lätkämailla lapa niin sanotusti, että on ollut ihan ilo katsoa kyllä viimeisien kuukausien aikaansaannoksia. Työ ollaan tehty jo niin kuin yli vuosi sitten näihinkin asiakkuuksiin, mitä on nyt tullut ja ollaan vaan niin kuin nakerrettu ja joukkue kerrallaan, valmentaja kerrallaan, niin saatu asiakkaaksi. Sitten ne on siellä seurassakin huomannut, että tämä on hyvä juttu, ja ollaan saatu koko seura asiakkaaksi. Muutama hyvä referenssi, niin se on aika tärkeä ollut. Että joku hyvä nimi siihen, joka sitten vähän puolesta puhujana on tossa, niin se on jeesannut aika paljon. Kaikillahan se on se hokistikki niissä presentaatioissa, mutta nyt se on teillä myynneissä. No joo, kyllä se näin, että meillä on niin keskimääräinen käyttäjämäärä kasvu on ollut viimeisen vuoden ajan 20%. Ja niin se riippuu tietysti lähtötasosta. Et jos on niin yksi käyttäjä, niin se on helppo saada 1000%. Kyllä. Ja niin, nyt viimeisimmät kuukaudet tosiaan se on ollut kyllä erimallinen se käyrä. Okei. No mites ootteko te jotenkin huomannut, siis kun sehän on aikamoinen mylläkkä tuo startup-yrittäminen ihan ihmiselle. Ja te olette kuitenkin aika nuoria jannuja. Ja ootteko te jotenkin huomannut itse muuttuneenne tämän puolen vuoden aikana, koska silleenkin voi käydä. Joku alkaa tietysti puhua ihan täyttä piilaaksoa ja alkaa olla sellainen, muuttuu identiteetiltään ihan startup-tyypiksi. Mutta teidät on ehkä se Kehä kolmosen ulkopuolisuus suojellut vähän siltä. Niin. Mutta miten te olette muuttuneet? Itse ehkä sanoisin, että on pyrkinyt silti olemaan silleen, että ajattelee sille niin sanotulla maalaisjärjellä asioita ja tälle, mutta on kasvattanut kyllä tosi paljon ihmisenä ja kehittänyt niin semmoisia taitoja, mitä niin kuin ennen ei välttämättä ole ollut, niin oppinut tosi paljon uutta, niin se on ollut itsellä ainakin tosi niin kuin hieno asia. Niin kuin mitä? No just tämmöinen ehkä niin kuin itsensä ilmaisu ja me en ole myyntityötä ikinä aikaisemmin tehnyt, niin siinä alussa ehkä oli vähän semmoista niin kuin kankeutta, mutta nyt se rupeaa olemaan niin kuin semmoista ihan luonnollista asiaa ja tämmöistä. Niin ehkä semmoinen, ja tietynlainen semmoinen esiintyminen ehkä, siihen on tottunut niin paljon tässä puolen vuoden aikana, että se on ollut ehkä se suuri. Ja toihan tulee niinku sen myös, että kun saa kauppaa, niin sitten se auttaa siihen, että itsevarmuus kasvaa. Nimenomaan. Koska se on tosi vaikea myydä sitä, mitä ei ole kukaan vielä ostanut. Kyllä, se on just näin. Miten sulla on? Joo, se on kyllä yksi ihan selkeä, että niin paljon saa julistaa tätä omaa ilosanomaa, että se ei enää että onko siinä 2 ihmistä vai 20 vai 120. Ja jos siellä joku kamerakin on, niin se on niinku sitä vaan niin ilolla silti selittää sitä omaa juttua ja se semmoinen arkkailu ja jännitys on ehkä hävinnyt siitä sitten. Ja tuo oli hyvä, että ei olla semmoisia startup-ihmisiä tai ei niinku puhuta startuppia tai muuta, että niitäkin huomaa aika paljon, että joka toinen sanoo englantia. Niin aina on ensi kuussa on tulossa 2 miljoonaa euroa liikevaihtoa ja tuo ei ole ehkä niin haihateltu, että me ollaan otettu ihan oikeasti vaan puhelinkouroja niin auto alle ja tehty sitä duunia. No nyt on ollut ilo huomata, että viimeiset kuukaudet se on kantanut hedelmää se kaikki, mitä ollaan vuosi tehty. Että odotan kyllä innolla, että mitä seuraavat 6 kuukautta tuo tullessa. Meillä on aina ollut se periaate, että vaikka olisi Rovaniemellä yksi valmentaja, kelle päästään puhumaan, niin me hypättää autoja ajetta ja puhuttaa sen kanssa. Että se kuitenkin pitkässä juoksussa kantaa hedelmää sitten. No niin Jenni, nyt puoli vuotta mennyt vähän yli, Joo. kun aloitit kuvaukset. Aloitettiin trombaajien kuvaukset. Onko kaikki niin kuin silloin ennenkin?
kaikki on muuttunut. Yllätys. Ei kaikki ole. Sanotaan näin, että usko ei ole loppunut vieläkään, mutta jos ajattelee... Onko sitä koeteltu? Sitä on koeteltu, mutta sitä on koeteltu kyllä 9 vuoden aikana monta kertaa. Eikä se ole vieläkään lähtenyt, mutta jos ajattelee sitä elämää, mitä mä elän tällä hetkellä versus siihen, mitä mä elin silloin, kun alettiin kuvaamaan, niin konkreettisesti käytännön tasolla niin aika moni asia on muuttunut. Luettele 3 isointa asiaa, jotka on muuttunut. Mä voin huomattavasti paremmin henkisesti. Se on tärkeintä. Niin se onkin tärkeintä. Niin jo yrittäjälle. Joo, mutta mä en niinku, silloin 5 vuotta sitten, niin täytyy sanoa, että mä en tajunnut, että se on niin tärkeää, että pitää voida hyvin. Mä en itselleni saanut sitä aikaan. Vähän niin kuin ulkoisten asioiden kautta tuli tehtyä sellaisia päätöksiä, että yhtäkkiä mä tajusinkin, että mä voin paremmin. Tai siis totta kai se oli pyrkimys, mutta se oli kyllä... Joo, sua on auttanut se tuoksukynttilöiden nuuhkiminen ja mindfulness. Ja seksi. Mihinkä se ei auttaisi? Sitten Sä olet silloin siis puutteessa. No niin, jatketaan taas tätä bisniskeskustelua tässä. Sitten yksi toinen asia, iso asia, joka on muuttunut, mun liiketoimintatapa on muuttunut aika paljon. Eli se on yksi isompi oivalluksia, mitä mä tein Pariisin messujen jälkeen, tammikuun jälkeen. Mä tajusin siellä, että meillä on koko ajan firmassa sellainen kauhun tasapainoksi voisi kutsua sitä. Semmoinen, mikä tuottaa meille niin kuin päivätasolla ihan hirveästi stressiä. Ja tietenkin mulle yrittäjänä ja niin kuin tällaisena yrityksen despoottina se tuottaa mulle äärimmäisen paljon painetta. Ja mä teen päätöksen siitä, että mitä mä pystyn tekemään vähentääkseni sitä stressiä. Eli siis ihan massit oli loppumassa koko ajan? Siis massithan on ollut loppumassa pitkän aikaa. Sehän on tässä niin tiedostettu jo monta aikaa. Että se ei ole enää pitkä aikaa ollut se, mikä on se pääpaineen syy, vaan siis pääpaine on tullut lähinnä sieltä niin kuin yrityksen operatiiviselta tasolta, että ketä mun kannattaa palvella ja ketä mun ei kannata palvella. Millä päästään tietenkin siihen, että mikä on taloudellisesti järkevää ja mikä ei. Eli mä oon tiputtanut lähestulkoon kokonaan mä siis kuluttaja-asiakaspinnan pois ja me keskitytään jälleenmyyjiin. Eli tavallaan, jos nyt karkeasti sanotaan, niin nappikauppaa pistänyt vähän pienemmälle ja keskittynyt siihen, että me saadaan jälleenmyyjien mallistot myytyä. Mä en ole varmaan niin kuin trompaajien yhteydessä puhunut siitä projektista kauheasti mitään, kun se on elänyt vähän mikkeliläisen parkitsijan aikataulujen mukaan. Mutta mulla on sellainen tietynlainen tuote, niin kuin oma nahkatuote tulos siellä. Me ollaan koko ajan tehty siitä kokeiluja, mutta se on aina välillä vähän hiipunut ja sitten aina tullut joku uusi idea ja kokeillaan jotain uutta tapaa tehdä sitä. Ja se materiaali on sellainen, että se mahdollistaisi, se ensinkin ylittää uutiskynnyksen heti. Mitä se on, jotain valaan esinahkaa? Tai? Ei, se on hyttysen nahkaa. Wow. Kyllä. Kuulostaa ihan siis sekoboltsilta, mutta suomalainen uusi Nokia on hyttysen nahka. Tähän liittyy hyvin tähän, kun nyt jengi on syö niitä sirkkoja ja muita, niin nyt voitaisiin pukeutua sitten. Joo, se on semmoinen oma luonnontuote, mikä on. Sitä ollaan kyllä veulattu ja kokeiltu. Ensimmäistä kertaa hyttysistä on jotain hyötyä Joo, ihmisille. siis niinpä se on yleensä, kun teet poronnahan tai ylipäätään minkä nahankaan töitä, niin asiakkaat kyseenalaistaa sen eettisyyden. Että siinä tulee aina, että se on söpö eläin joku, niin että sä niinku käytät sen nahan, niin se on aina, että voi ei, kauheata. Että miten, ja sitten mulla on tällaisia vegaanisperdaani ihmisiä, jotka oikeasti ei suostu käyttää mitään nahkatuotteita, mutta kaikki vihaa ihmisiä. Ihmisiä. Sekin on totta. Se on totta myös. Tämä on mun yksi henkisen hyvinvoinnin. Mä oon ymmärtänyt tänne, että kaikki vihaa ihmisiä. Ja vaan siis kaikki vihaa hyttysiä. Niin se on ollut semmoinen, siinä ei ole niinku mitään pahaa, siinä ei ole mitään eettisesti pahaa, paitsi jos tästä tulee niin mieletön menestys. Että maailmasta loppuu hyttyset. Niin, hyttyset ja sen jälkeen jotkut kaikki tiedät sen västeräkit ja linnut, jotka syö niitä, niin kuolee sukupuuttoon kahtia, niin teki hyttysen naan. Mutta tämä on niinku tavallaan semmoinen tosi niinku iso ajatus. Mutta joo, eli tollaisen ikään kuin luksustuotteen kautta niin lähdettäisiin tekemään ihan... Luksushyttystuotteita. Luksushyttystuotteita, joo. Onko niin siitä jo joku... Siis, ootko sä jo tehnyt siitä jonkun version? Joo, ollaan me tehty kokeiluja.
Sulla ei nyt ole mitään hyttystä päällä. Ei, mulla nyt ole mitään hyttystä päällä. Ensi keskiviikko tulee taas uudet hyttyskokeilut. Siis me vaihdettiin viime viikolla siellä sinne pohja. Kun voit nyt kuvitella, että niitä hyttysiä voi mitenkään niin kuin toisiinsa liittää kauhean helposti, niin se vaatii sen pohjamateriaalin sinne, mihin ne laitetaan ne hyttyset. Vähän samalla onko ne ihan siis hyttysinä siinä vai onko ne jotenkin kuorittu? Ei, siis sehän oli niin hyvä, kun mä soitin sille kumpulaiselle ekaa kertaa tästä hyttysprojektista. Onko tämä hyttysmestari? Ei, kun se on siis parkitsijamestari. Okay. Se on ihminen, keneltä mä oon ostanut noita nahkoja varmaan eka vuosi, kun mulla oli cheetah pystyssä. Ja sitten me nähtiin, kun se tuli käymään Nuurisöönikadun liikkeestä. Sitten se näyttää ihan sarjamurhaajalta. Mä tiedän, että se on vielä parkitsija. Mä en uskalla edes ajatella, mitä kaikkea se on parkinnut se jätkä. Nyt kun mä sain tämän idean, joka lähti ihan vitsistä, että mä haluaisin hyttysen nahkatakin, koska se olisi niin erikoinen, niin sitten mä soitin Ossille ja sanoin, että älä nyt heti niin lyö mun luuria korvaa, mutta mulla on haaveena, että mä haluaisin tehdä hyttysen nahkaa. Se oli pitkä aikaa hiljaa siellä toisessa päästä. Sanoin, että no ei se nyt ihan mahdoton ole, mutta ihan helvetisti siihen menee aikaa. Kun se rupesi ajattelemaan, kato niitä hyttysiä sillä tapaa, että se jokainen kaltataan auki, tiedätkö, ja sitten parkitaan erikseen ja sitten ne jotenkin ehkä ommellaan ne taljat yhteen, kun etanan taljahat tehdään silleen, että ne ommellaan. Sitten loppujen lopuksi etanan talja on sen, että siinä on etana perheineen, tiedätkö, rivis näin, ja sitten ne ommellaan ne kaikki etanat yhteen. Oletko tehnyt mitään etana? Oon mä tehnyt, mutta se on siis todella ruma materiaali. Mä tein yhden kokeilun, tai itse asiassa 2 kokeilua, kaulakorstet, mutta se näyttää ihan pakkausteipiltä. Ihan sieltä vihreältä pakkausta tai ruskealta, ei se on vihreä ruskea. Mutta hyttysestä tulee nätti. Sitten tulee koko musta. Se on ihan, sen nimi on Black Mosquito Skin. Kyllä. Mun mielestä tää on niin vitun killeriläppä tää hyttysläppä, että niinku, tästä on niinku jotenkin. Siis tää on niinku ihan överi. Mä menin jotenkin ihan jumiin. Mä en enää keksi mitään kysyttävää. Vittu hyttysen. Mut siis kyllähän nahkahan on profiloitunut muuhun niinku suunnittelijana. Jos nyt ajattelee Sillanpäätä esimerkiksi Linnanjuhlissa, niin sehän oli mitä muut pyydettiin. Oli pelkästään nahkatuotteita. Jostain käsittämättömästä syystä tämän kokoisessa maassa niin ihmiset ajattelee, että mä teen kaulavermeitä, että myös niin kuin Tami Tammisen näyttävät systeemit yleensä mielletään mun. Ja mä joudun aina tekemään joka kerta, kun niistä joku laittaa joku kuva johonkin, tekee sen julkisen tiedotteen firmalta, että meillä ei ole mitään tekemistä taaskaan näiden vermeiden kanssa. Nyt siellä on niitä ihan hirveät takkeja. Niin on joo. Ja niitä huutokaupataan. Mutta eli siis tämä nahka, niin hyttysen nahka on mun mielestä jo niin sekoboltsi, niin kuin hullun hieno idea, että se vähän niin kuin ei sitä voisi kukaan muu tehdä kuin mä. Ensi kerralla taas trombataan. Uusi Trombaajat jakso joka tiistai ja perjantai. Muina aikoina myös somessa. Tässä on